Tervehdys, tervehdys. Se on kuulkaas rakkaat ystävät sillä lailla, että jälleen kerran sinkoudumme Holodrumin valtakuntaan vuoden aikojen siivittämänä. Ollaan jääty tänne itse asiassa uuden dungeonin alkulähteille. Nimittäin kyseessä taitaapi olla tämmönen lohikäärme. Dragons, oliko Dancing Dragon Dungeon, vai minkälainen tämä oli tämä nimeltänsä tämä junkku. Elikkä ihan päästään aloittamaan heti toiminnallisena tämä meininki. Ja kuten edellisestä osasta ei ollut tarkoitus kääntää tätä rettiä saman tien. Edellisestäkin osasta pystyttiin päättelemään, että näissä dunkuissa panokse kovenee aika nopeasti, että jos ensimmäinen dunkku oli semmoista läpsyttelyä, niin nyt sitten ollaan pikkuhiljaa siirrytty tosi toimiin tässä näissä dunkuissa sitten. Täälläkin on heti tiedossa astetta visaisempaa pasleilua. Pitää saada ruukut oikeisiin, vaan ylipäätään nappuloitten päälle. Ja täällä on niinku 8 nappulaa ja 9 ruukkua, jotka on niin kiinni toisissansa, että niitä hetikään kaikkia ei voi nappuloitten päälle laittaa, joten siitä voi kotisalapoliisit päätellä, että linkki on sitten yksi ruukku. Ja saadaan sitten varmasti jokaiselle nappulan päälle vähän painiketta. Mutta joo, meillä on nyt avain sinne oveen, sinne aulatilaan, mutta käydään nyt katsomassa vielä täälläkin, että mitä löytyy. Että ollaan sitten samalla viivalla. Ja siis tässähän on siis yhtä monta kuolemaa tullut, kun on ollut videotakin. Eli nyt kun ollaan kolmatta kertaa Oracle of Seasonsin kanssa tekemisissä, niin se kertoo siitä, että vaikka sydämiäkin on jonnin verran, niin tämä kun on kuitenkin tämmönen nimenomaan kombattipainotteinen tämä peli, eli tässä on paljon enemmän taistelua kuin sitten taas esimerkiksi sisarpelissään Oracle of Agesissä. Sydämiä vaikka on, niin se ei todellakaan sitä sano, etteikö tässä voisi kuolo korjata. Loppujen lopuksi aika vähän mahdollista saada näitä tai siis kuten olette huomannut varmaan, niin droppina noita sydämiä ei aivan hirveästi tule. Ja senpä takia justiin sitten... Muuten, tämä asia onkin semmoinen, mitä ei olla aikaisemmin sivuttu. Eli näitä, mitä nämä nyt ikinä onkaan, antifeerejä, niin niitä pystyy tuolla tykittämään muusiksi tuolla bumerangilla, ja se jos mikä ylentää mieltä. Mut joo, kaikenlaisiin ei hyvää päivää. Hei! Tästä tulee aivan Capcomin pelit mieleen näistä katoavista laatoista. Erityisesti Mega Man sellaiset. Ja sieltä lisää avaimia, aivan loistavaa. Päästäänkö me? Ei me päästä täältä mistään. Täällähän näkee loppujen lopuksi aivan hyvin ilman lamppuakin. No niin, kuinka me päästään takaisin sitten täältä? Nää on jotenkin
Eli ne sanoo, että reilumpia nämä katoavat laatat tässä kuin Megamanissa, koska niissä on aina justiin aluksikin siellä on Megaman piikki. Mä kuolen. En kuollut sentään. Just kun puhuttiin Megaman piikeistä. Niin Megaman piikkejä siellä alla ja sitten siinä on yleensä aina on jotenkin niin, että jos et sä niinku tiedä, mihin se tulee se palikka ilmestymään, niin todennäköisyys on sen puolella, että sulle tulee semmonen hätääntyminen jossakin kohtaa ja sä tipahdat sitten sinne. Ei! Get the dungeon map! Kyllä tulee tarpeeseen. No niin, Antifairy. Pois tieltä. Vai mikä, onko toi nyt Sparkki vai mikä tuo on? Joka tapauksessa semmonen, mikä Linkin elämän voimaa natustelee. No ei tässä kyllä auta tota mitenkään niin kuin ihan hirveesti jäädä miettimään just tätä, että toi damage vaan kertaantuu aika nopeasti sitten kuitenkin. No, meillä on tällä hetkellä nyt 2 avainta, joten pitäisi olla aika hyvä. Ja näiskään ei. No, oli siellä sentään jotakin. Niin. Pitäisi olla aika hyvä. Aika hyvä etenemismahdollisuus. Tähän tämä aika menee, kun tässä pyöritellään tätä. Luulen, että mulla oli pumerangin, mutta se olikin toi. Toi monta kertaa tässä pitää mennä edes takaisin. Noniin, tää on 4. kerta, vai onko jopa 5. kerta toden sanoa, että päästään eteenpäin näin tällä kaivosvaunulla. Ja nyt ei auta rämpätä sitä miekkaa, koska tota... Noniin, nyt päästiin ykösellä. Hyvä. Tunkun aloitushuone ja ei muuta kuin syvemmälle. We need to go deeper. Ja edellisessä osassakin oli puhetta siitä, että melkoista valikkoralliahan tämä on tämä tota Zelda. No, hyvästi. Valikkorallia on. Jos haluat nostaa ruukun, menet valikkoon. Jos haluat hypätä, menet valikkoon. Jos haluat sytyttää soihdun, menet valikkoon. Ja niin edespäin. No niin, tuuppa tänne. Hyppä tänne. Kompassi, sekin on ihan hyvä. Saadaan kuulla se tytytytyp, jos on avain mahdollista saada jostakin huoneesta. Niin... Onpahan sitten ainakin tietoa. Oi! Joo, niin kuin sanottu, niin ylimääräistä lämää ei kannata ottaa. Onneksi oli avain ihan 2 kappalein. No niin, ja nyt sitten pääsemme ottamaan täältä juoksuaskeleita. Koska mitä nopeampi vauhti, niin sitä pidemmälle Linkki hyppää tällä Roxfeatherillä. Tässäkin kohtaa kiinnostaa kyllä ottaa bumerangi, koska nää on niin ärsyttäviä nämä. No niin, antaa sun olla siellä. Ehkä mä meen vaan eteenpäin. Joo, eli
täältä pitää saada dungeon itemi, jos meinaa. Meinaa selvitä voittajana. Ehanasti dungeon. Sitten pomppuja. Ai että. Elikkä täältä päästään nyt sitten... Joo, täältä päästään arkun luo, kunhan vaan ensin saadaan se dungeon itemi, jolla saadaan noi soihdut sytytettyä. Oh no. Can you see through my power? Siihen tarvitaan soihtua. Nimittäin varjo on sen velhon alla, joka on oikea. Eli sinä siinä! Oi, mutta lamput justiin sammuivat. Noniin, siellä on varjo. Katsotaas. Ei jältä! Noniin, ei vissiin tullut kierähdyshyökkäystä. Niin, missä se on? Siellä. Kerkeänkö? Joo, joo, hienosti. Ja yksi kierähdyshyökkäys sinne vaan, ja näin. Keiju tuli kyllä tarpeeseen, täytyy sanoa. Mitä sinä etsit, niin hän löytyy silmästä. Okei. Löytyy silmästä. No. Pidetään mielessä. No, näitä ei olisi voinut kääntää millään. Oh no. Veamokset vai mitä nämä on nimeltänsä. Nämä on kyllä vähän liian hankalia, koska ne osuu todella isolla Hei! Ei muuta kuin vauhti päälle. Oi! Ja sieltä dungeon item, the slingshot. Hyvä. No. Nyt sisäikähdi tuota laaseria. Slingshotti on semmonen, jolla sä pystyt ampumaan noita samoja nappuloita, mitä. Samoja nappuloita, mitä sulla on käytössä tuossa sun pussukassakin. Ja nyt sitten... Otetaan se tosiaan se slingshotti niin, että päästään ammuskelemaan nämä. Noin, saadaan sieltä se arkku. Arkku esille, mutta... Tulipa mieleen, että täällä on yksi paikka, missä me ei äsken käyty. Niin katsotaan, josko sieltä löytyisi meille jotakin tarpeellista tavaraa. Ihan vaan siltä varalta. Tonne me ei vielä nimittäin oltu menty. Täällä on ainakin avain. Niin. Löytyykö se, nirhataan kaikki viholliset, vai mikä se on se salaisuus? Kyllä. Small key. Nyt sitten mennään uudestaan sinne. Ja paluumatkalla muistetaan, että otetaan sitten se matkan varrelta se arkku, mikä sinne oli sitten syntynyt niiden soihtujen sytyttämisen myötä. Tämä on monimutkaisempi dunkku, mitä päälle päin yhtäkkiä näyttää. Joo, eli... Edes takaisin tässä pitää jonnin verran
mennä. No niin, eli se avain haettiin ja sieltä sitten toinen avain. Eli meillä on nyt sitten kaksi small keyta ja näinhän se on näissä Link's Awakeningissä ja orakkelipeleissä, että yhtään turhaa small keyta ei ole. Ja siinä mielessä ollaan oppistavalla. Tärkeiden asioiden äärellä. No niin, nyt kun mä oon vääntänyt noita molempia noista vivuista, niin jää mietittäväksi se, että olisiko tuolla... No ei tuolla olisi ollut mitään jännittävää. Tää oli oikea reitti. Kyllä. Tämä on täysin oikea reitti. Ja nyt kun vielä saatais sydämiä, niin olisi vielä parempaa. Ja vielä sitten kerran noin, niin kyllä. Ja tämä on nytten se paikka, mistä toi se puhui, eli silmästä löytyy boski. Se mitä etsit on silmässä. Äärimmäisen tärkeä tiedonjyvä. Ja nyt kohti bossia. Vaan pitää saada kääntymään toi. Pitää saada kääntymään tämä rata. Otetaan sieltä slingshotilla. Käännetään reitti. Ja ei muuta kuin ineen. Olisiko voinut mitenkään väistää? Kysyn vaan. Ja kaksi visroa. Mistä tulee? Tipahtiko se toinenkin johonkin rotkoon vai mitä sille yhdelle kävi? Jes! Täydet helat, se on aina. Se on mahtavuutta. Ei, ei! Viimos! Viimos osuu. Se on todella tarkka. Huju. Ei! Ei! Okei, tonne pitää ampua slingshotilla. Noin. Ja näin. Ei muuta. Eteenpäin. Pitääkö täällä... Täällä ei tarvitse nirhiä kaikkia. Katsotaan, pystyisikö me täältä sydämet stokata täyteen. Saatiin sydämet täyteen, joten annetaan olla. Ja siinä. Bossihuoneen ovi. Ja itse asiassa otetaan, kuulkaas... Pystytäänkö me käyttää kaikkia näitä siidejä ammuksia? Katsotaan. Nimittäin meille tulee vastukseksi... Kohma. Ei pystynyt käyttää tuota. Katsotaas. Pystyykö käyttää sentsiidiä? Pystyi käyttää. Tää on siis yllättävän vaarallinen. Se nostaa justiin noin. Olis pitänyt ampua. Sillä siinä siunaamalla, kun se nostaa ton... Niin pitää ampua. Ja ei! Pitää päästä pois tieltäkin vielä sitten. Ettei se nappaa linkkiä tonne saksiinsa. Sanottu, vaarallinen on hän. Pitää olla ajoitus kohdallansa silloin, kun kohmaa ampuu slingshotilla silmään. Tää pitää
ottaa ennakkoa tuohon sen. Ei! Kuinka sulla vielä on? Selviää. Ei! No niin, oliko pakko? Ei, miksei se ampu? Ai, sulla on nolla! Nolla taulussa, otetaan noi Ember Seeds tuolta. Nyt varmistetaan, että takuulla saadaan osuma tähän. Se tulee. Ja näin! Gohma on päihitetty! Jihuu! Hardcontaineri vielä yksi, niin... Siinä kaikki. Neljäs luonnon olemus on meidän, nimittäin Soothing Rain, rauhoittava sadepisara, joka kasvattaa myöskin sitten kasveja. Elikkä meillä on nytten niin kuin hedelmällinen maaperä, aurinko, aika ja sitten vielä vesisade, niin kyllä niitä kaikkia tarvitaan. Minäkin tämän sateen ropistessa saan voimia, olen makupuu, näin myös silmälasien muotoisen järven. No niin, mutta kuulkaas, täällä on olemassa salaista asiaa, kun täällä nurkassa sukelletaan, niin löytyy aareja. Ja tämän videon aikana me tullaan myös... tietämään, että millä perusteella tänne lähdetään ylipäätään sukeltamaan ja löytämään tämä Pyramide Jewel. Eli on olemassa neljä tällaista juvelia, jotka on piilotettu ympäri holodrumia. Ja sä et tietenkään ensimmäisellä pelikerralla tiedä, mistä ne löytyy, mutta tosiaan siihen on olemassa myös semmoinen avainesine, jolla sen voi sitten itsellensä haalia. Piece of Heart. Joo, mutta kuulkaas, mennäänpä tällä meidän teleporttikonstilla, niin mennään tänne Norfhoroniin ja täältä voidaan sitten muutamakin questi pistää alulle, kunhan ensin kohtaamme Maplet Witchin jälleen kerran. Hei hei, jotta siellä on... Siellä on... Et ota niitä, minä haluan kaiken! Ah, kiitos. Sainkohan mä sen sormuksen vai mitenköhän siinä kävi? En tiedä. Ai että, et! Kerta kaikkiaan. Kerta kaikkiaan. Sehän on kuulkaas sillä lailla, että voimme polttaa tästä yhden tommosen, niin, jos on rahahuolia, niin it's a secret to everybody. Sieltä voidaan saada massia. Joo, se oli ensimmäinen tommonen salari tossa, mutta nyt kun menemme tänne suuntaan ja vaihdamme, meillä on jo 3 vuoden aikaa, niin vaihdetaan vaikka kesäksi sitten tämä meidän vuoden aika. Koska se tosiaan kuivattaa jokia, kuivattaa järviä, niin saadaan täältä tällainen luola avattua. Ja siellä on tämmönen gubbe, joka kertoo, että jos haluat oikean voiman, niin tuhoaa 4 kultaista petoa, joita täällä ympäriinsä menee, niin saat voiman. Olet 0 vasta saanut päihitettyä. Elikkä tämmönen kultaisten vihollisten questi. Ja se kun sanotaan, että jos haluat todellisen voiman, niin sehän tietysti kiinnostaa, todellinen voima. Itse on aina kun pelaan Zelda-pelejä, niin että jos pitää valita, että otanko strengthiä vai otanko defenssiä, niin aina otan strengthiä mieluummin kuin defenssiä. Tää olisi niinku talavi sitten täällä Horonin kylässä. Ja käydäs katsomassa tätä meidän nimeämää vauvaa, joka on täällä. Minie on pikkusen oudon näköinen. Haluaisin viedä hänet
tuonne lääkärille, mutta ei ole yhtään rahaa. Voisitko lainata? Kuinka paljon lainaat? No, vain parasta minun nimeämälleni pojalle. Eipäs tehdäkään vielä mitään hätiköityjä päätöksiä, vaan lähdetään kuulkaa käymään tuolla Rämeellä. Siellä on, Rämeellä on meillä tuota saatavana itse asiassa kolme eri vuoden aikaa, kolme eri kiinnostuksen kohdetta. Eli lähdetään, nytten on syksy. Ai että! Kumpa kun viholliset ei päästä lävitse. Joo, minua kiinnostaa ensialkajaisiksi, minua kiinnostaa kesä. Elikkä nyt on kesä. Mennään katsomaan, mitä kesä tuo tullessaan. Nyt kun meillä on noi Zoran flippersit, niin meidän ei tarvitse niin paljon välittää noista ihme holeista, mitä täällä on täällä. Matkan varrella voidaan uiskennella tänne ihan hyvillä mieli. Ei, tuolla on niitä. Kokeillaan tällaista manööveriä. Ja näin hienosti selvittiin. Ja tuolla on nyt ensimmäinen kultainen vihollinen, eli kultainen oktorokki. Katsotaan, pystytäänkö me... Sitä ei saa tiputtaa rotkoon, sitä ei lasketa tapoksi, mutta saataisiko me ahdistettua se tonne nurkkaan. Nää kestää ihan poskettomasti vahinkoa, nämä viholliset, niin voidaan ihan hyvillä mielin sitä sohia tästä tapottaa nurkkaan. Ja... Eli yksi neljästä kultaisesta viholaisesta on tämän jälkeen kaadettu. Ja kuten näette, niin tosiaan aika kestäviä he ovat. Ja pyörremyrsky vie meidät takaisin sitten tonne Rämepuulle takaisin. Ja nyt tällä kertaa varotaan että ei jäädä stunlockiin tänne tektitejen ja kivien alle. Seuraavaksi voitais kenties ottaa talvi. Talvi on mielenkiintoinen vuoden aika siinä mielessä että tää on ihan jäässä, niin täällä ei ole vihollisia eikä mitään pyörimässä sitten esteenä. No, on täällä nyt jonkin verran vihollisia, mutta ei mitenkään riesaksi asti. Labio. Ja sitten pomps. Eli tässä olisi puita edessä, jos ei olisi talvi, niin me ei päästäisi ottamaan Square Jewel. Eli toinen näistä aarteista, joittenka kartan me todennäköisesti siis voitais saada, jos haluttais, niin tässä osassa, mutta voi olla, että nyt kun tiedämme, mistä ne löytyy, niin ei tarvitse käyttää siihen aikaa, energiaa eikä rahaa. Joo, elikkä kevät on seuraava, mikä meikkistä tässä kiinnostaa. Nimittäin se myöskin tätä Rämettä pikkusen muuttaa. Nyt saamme kevään paikkeille. Keväällä on tulvat, eli paljon vettä. Paljon vettä on Rämeellä. Ja sen lisäksi mitä muuta siellä on, niin kovat virtaukset. Miten näkyy. Ja sieltä Peace of Heart. Tuidaan vastavirtaan. Jaa, näin hienosti. Ja nyt voimme sitten
Oho, väärä. Piti ottaa pussukka. Nyt sitten lennämme sinne silmälasijärvelle. Ai, ei ollut tarkoitus iskeä tuota vihollista. Niin, silmälasijärvelle, nyt kun mennään tänne, meillä on mahdollisuus mennä. Uiskennelkaamme. Ei tänne vaan tuonne. Subroosiaan on yksi teleportti täällä taas, jossa ei ole aikaisemmin oltukaan. Ja täällä on itse asiassa semmonen juttu, että jos lähdetään katsomaan tuota viimeistä ovea tuolla vuoden aikojen temppelissä, niin sieltä selviää, että se on kivien peittämä, ja sinne ei ihan mikä tahansa pommi kelepaakaan sinne sen niiden kivien pommittamiseen, vaan sun pitää käydä hakemassa täältä pommikukka. Pommikukka, joka tosiaan täällä pikkusen kun käydään loikkimassa laavavirtojen ylitten, niin löytyy. Pieni tämmönen platformaus, sakkokierros, niin aukeaa viimeinen ovi tuonne sitten sinne vuoden aikojen temppeliin. No niin, tätä kautta sinne ei ainakaan päässyt. Näköjään. Ei, että päästäkää minut. Tuolla näkyy se temppeli. Mutta päästäänkö me sinne tätäkään kautta? Kaikki lähti etsimään kiviä pohjoiseen. Joo. Se voi olla, että meidän pitää mennä Subroosiaan jotakin tätä toista kautta, koska täältä ei sinne pääse. Paitsi että saatoin tehdä pienen hätäisen johtopäätöksen. Koska täältä nimenomaan pääsee ylitte, kun vaan käytetään liberaalisti näitä meidän erilaisia konsteja hyväksi. Ja nuollaa. Ei. Se olikin vääränä. No niin, täällä se on. Hei, sinulla on pommikukka. Kiitos, rikotaan nämä kivet. Ai. Se oli mahtavaa. Nyt meillä on paljon kiviä. Jos tarvitset joskus malmien sulattamista, niin tule tuonne meidän uuneillemme. Muistetaan se, mutta sitä ennen tosiaan kevään airut. Ei vaan syksyn airut. Eli kaikki vuodenajat on nytten linkin hallussa. Minun vuoroni on tullut. Sanotaan, että syksy on yksinäistä, mutta ei. Kuilujen ylle putoaa lehtiä ja myöskin sieniä voidaan kerätä. Kun varjot saapuvat Hyruliin, niin sankari ilmestyy. Oletko se sinä se sankari? Syksyn sankari. Nyt. Siinä on kaikki 4 vuoden aikaa. Enempää emme voi tehdä.
Nyt Din ja koko Holodrum luottavat sinuun. Ai että. Mutta ennen kuin lähdemme Holodrumista Vekka, niin mennäs kuulkaa katsomaan, saataisko me edistettyä meidän trading sequenssiä ja muutenkin tarpeellista tavaraa on mahdollista saada. No, hauska, kun tämä alamaailma Zubrossia, niin tämä ei ole ainoa alamaailma, mikä on näissä Zelda-peleissä, koska on olemassa myöskin meidän tuossa Tears of the Kingdomissa on myöskin se koko maailman kattava se alamaailma. Joo, tämä marketti oli se paikka, mihin halusin mennä, nimittäin täällä on myynnissä Members Card, ja 5 malmilla saadaan ostettua ton Horonin kaupungin jäsenyys. Ja saadaan sitten, päästään tuolta tiskin alta ostamaan äärimmäisen tärkeitä ja arvokkaita tavaroita. Ja itse asiassa yksi niistä tavaroista onkin juuri tämä peräänkuulutettu kartta, jossa on noi kaikki aarteet mahdollista löytää. Mutta mitä myös, niin jos minulla olisi kaikki ainesosat, niin voisin tarjota sinulle maistuvaa soppaa, mutta en minä ilman rautapannua pysty sitä tehdä. Ei kun kattilaa. Mutta sulhan on kattila! Juuri sitä, mitä tarvitsenkin mahtavaan keittoon. Jätä se minun huolekseni. Sieltä lähtee Master Chef. Laavaa ja rautaa. Ne tuovat harmonisen makuelämyksen. Laavakeiton. Laavakeitto on äärimmäisen kuumaa. Joo, ja nyt meillä ei olekaan täällä Zubrossiassa enää sen kummempaa, että oikeastaan voitaisiin palata takaisin Holodrumiin. Ja sen jälkeen käydään vielä siellä kylässä, kun kerran saimme syksyn. Syksy on täällä, niin Horon vilitsiin varpataan. Niin syksy on sitten käsillä. Missä se meidän tämän kaupungin? Ei täällä. Oliko se täällä seuraavassa ruudussa on se stumppi, missä me saadaan tätä vuoden aikaa muutettua. Eli kesä, syksy. Hyvä. Ja onkos meidän minie missä kunnossa nyt? Minie on paremmassa kunnossa, kiitos. Loistavaa. Mennään sitten, no pitääkö tuonne ottaa, kun kerran on niin sopivasti syksy. Eli tosiaan syksyllä noi kivisienet pystyy nostamaan tuolta. Ja kaupassa oli meille tarpeellista tavaraa. Sir, oi, sinähän olet jäsen, joten menehän vain. Joo, täällä oli se aarekartta, josta ne juvelien paikat löytyy, mutta minä ostan mieluummin tämän sätselipussin upgradeauksen. Eli nytten ei sitten lopu keskein, kun 20 on aikaisemmin ollut maksimi, mitä voi saada tonne sätseliin, niin tuliko muuten 50? Ei voisi enää paremmin olla. 50 tuli näitä kaikkia siemeniä. I feel happy. Taas vauhditusta, niin
on speedrunnerin valinta tämä. Speedrunnerin valinta tämä Pegasus-siemenet. Sitten kun meillä on kerran tämä slingshotti, niin pystytään ampua tonne niin, että saadaan lasku siltä tänne. Tossa on kysymysmerkki. Black Beast rests here. Ja kun laitamme Mystery Seedin tohon kysymysmerkin päälle, niin sieltä sitten... Boss time! Ja X-muotoinen juveli. Kerta kaikkiaan. Elikkä 3/4 juvelista on jo saatu. Mennään seuraavaksi... tänne. Woods of Winter. Ihan vaan, koska meillä on yksi questi, jota me tässä yritetään suorittaa. Ja me ollaan saatu se syksy. Niin, vaihdetaan syksyksi. Ja sen jälkeen kohtaamme kultaisen moblinin. Eli toinen 4 vihusta. Kultaisesta vihusta. Ja nyt voidaan sitten lähteä seuraavaa dunkkua kattelemaan. Elikkä olisiko se sitten se tosiaan se silmälasi järvi. Ja nyt otetaanko me kesä? Olisiko kevät kuitenkin? Katsotaan, kuinka hyvin päästään. Keväällä on kumminkin vettä tuolla järvessä, niin me päästään aika hyvin tänne sukeltelemaan. Kyllä, muuten ei päästäisi tänne. Mutta nyt voidaan tässä kohtaa heittää kesä niin, että saadaan toi kuivamaan toi järvi. Niin täällä jossakin vaiheessa meille syksyhän meidän pitää tietenkin laittaa, että saadaan toi temppeli tuolta. How silly of me. Koska jos ei syksy ole, niin emme voi näitä sieniä keräillä. No niin. Elikkä kyseessä on Unicorn's Cave. Nää on kyllä mielenkiintoisesti nimettyjä nää temppelit. Joo, ja tää on yksi niin kun, täytyy sanoa, että yksi hauskimmista niin kun sekä ton dungeon iteminsa että sitten tämmösen niin kun tematiikkansa perusteella. Ajattelin hypätä tosta, mutta ei se ollutkaan niin yksinkertaista. Kompassi saatiin sieltä ja sitten damage boostilla kylmän viiliästi. Okei, tonne ei mennäkään näköjään. Ei niin vaan mennäkään. Eli täällä on avain, mutta se on varmaan tuolla tuon raiteen takana vai mikä tuon ikinä onkaan. Kaide. Okei, joo. Ei tänne. Avaimia olisi niinku... tuolla on avain, mutta miten pääsen sinne, niin se on se kysymys.
Olisikohan tonne pitänyt mennä? Jotenkin hirveästi kiinnostaa, että mitä tuolle ylöspäin, jos olisi mennyt, niin mitähän siellä olisi ollut. Jokaisessa, siis varmaan jokaisessa dunkussa tähän asti, niin on ollut näitä kaivosvaunuja. No niin, sieltä saatiin ensimmäinen avain, ja sehän on aina, niin kuin sanottu, niin näissä ei ole turhia avaimia, niin oltaisi jääty umpikujaa, jos ei olisi tehty tätä sakkokierrosta takaisinpäin, että... Mutta nyt pitäisi vaan päästä tonne vielä, tonne alavaunuun, koska sieltä on myöskin saatavan avain kompassin mukaan. Tässä ei ole varaa tuhlata tätä sydämiä, sanoinhan jo. Mutta itse asiassa ei haittaa, vaikka sydämiä on vähän kulunut, koska kattokaa ja ihmetelkää. No, osu nyt siihen. No, aha, ei se ollutkaan vielä toi vihollinen. Nimittäin yksi vihollinen, mielestäni se ei ollut antifairi, vaan joku toinen noista sparkeista oli semmonen, jonka pystyi bumerangilla muuttamaan, siis keijuksi hyvänen aika. Täällä on ihan hirveästi vihollisia. Ai! Älyttömästi vihollisia. Ja... Dungeon item! Magneettiset... hansikkaat. Eli itse asiassa nyt tätä kuvatessa ja pelatessa, niin jos olette ollut mukana kanavalla, niin tiedätte, että mitä tällä hanskalla tehdään, nimittäin tuolla Four Swords, siis tässä alkuperäisessä moninpelit Zeldassa, niin siinä on kuin onkin tämä magneettihanska mukana gameissä. Ja itse asiassa käydään sittenkin, palataan takaisinpäin jonnin verran. Koska siellähän oli itse asiassa yksi paikka, mistä pystyi käyttämään tätä dungeon itemia. Tämä. Tuossa on toi magneetti. Niin ei muuta kuin toiseen suuntaan. Niin nyt päästä hakemaan tämä avain. Jihaa! Sitten oli vielä toi yksi kaivosvaunu tuolla toisella puolella, niin mietin, että pitäisikö sitäkin käydä kokeilemassa, vai mennäänkö heti tänne avainolle. Tikru! Jättä, tää on vaarallinen. Otetaas toi välittömästi tää. Ei vaan. Nopeus oli se, mitä halusin. Ei. Se tuloo. Se tuloo! Ei. Tää on vaarallinen. Se on vaan haavoittuvainen pikkusen aikaa. Se on käytettävä hyväksi sen heikkous siinä tilanteessa. Yes. Joo. Ja me tullaan tänne takaisin sitten vähän myöhemmin. Sen sijaan tosiaan tonne.
käydään katsomassa, mitä siellä on siellä yhdessä kaivosvaunussa, kun jäi jotenkin vaivaamaan. Täällä. Meillä on Dungeon Itemi. Täällä on ainakin avain äänestä päätelle. Samalla lailla toimii tämä, mitä siinä tosiaan Four Swordsissa. Siinäkin oli erityisesti tuntuu, että oli siellä Heroes Trialsissa tätä käytettiin liberaalisti tätä. Tätä magneettihanskaa. Mutta siis se, kun en ollut tätä Oracle of Seasonsia pelannut vielä tämän projektin tiimoilta siihen mennessä, niin oli semmoinen olo, että mistä tämä nyt olikaan kotoisin. En meinannut muistaa, että se oli nimenomaan täältä. Darknutti! Ryäkälesma. Okei, elikkä magneettipasleilua. Se siirrettiin tonne. Joo. Nyt me voidaan varmaan mennä. Ei täältä saa väännettyä mitään kiveä. Nyt voidaan mennä sinne sen tikrun luo. Tai itse asiassa tuollahan oli täällä kellarissa, niin täällähän oli pommikiviä. Pommit ottaa, mutta ensin meidän pitää loikkia taas kuin heikkopäiset. No niin, nyt on pommin aika. On pommin aika, on pommin aika, on pommin aika, on pommin aika. Ei! Itse asiassa kilpi tohon käteen, niin saamme kenties elää. Ja sitä kilpeäkin Zeldassa aina joskus pitää käyttää. Tämä liikkuu peilikuvana. Eli nyt pitäisi olla nappulalla. Kyllä. Kiptoja! Ei! Linkki kohtasi parempansa. Ei! Linkki kohtasi taas parempansa. Kiptoilla ei oo collision damagea. Mitäs täällä nyt sitten? Sata rupeeta. Ei huono. Kyllä! Niin sut sais magneetillakin, mutta kuka sitä tarttoo? Yes, tämä! Täältä saadaan avain, mutta tää on vähän kinkkinen puzzle, nimittäin tässä on näitä armoksia, ja ne muuttuu arkuiksi, ja niitä pitää sitten sitä mukaan niitä arkkuja avata, kun missä järjestyksessä nää on kurmoottanut. Eli pitää nyt tarkasti muistaa, missä järjestyksessä nää avas, ja sieltä nyt on avaimia, millä mällätä. Mutta helatilanne ei ole kyllä kaksinen. Että katsotaan nyt, miten tässä käy. Tuolta saisi vielä yhden avaimen, mutta
Pääseekö sinne itse asiassa tällä hanskalla nyt? Kyllä näillä puheilla. Antakaa nyt sydämiä joku. Antakaa sydämiä! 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 No ei tietenkään. 3 small keytä kerralla. Kyllä olisi surupuseros, jos ei näitä olisi kerännyt. Ja nyt pitäis tuota niin yhtäkkiä lähteä etsimään. Niin. Mutta nyt kun me emme tästä suoraan tänne Tikruun, niin täältä etiäpäin, niin täällä niitä varmaan tarvitaan niitä avaimia nyt sitten. Näin se on nähtävä. Sydämiä, kiitos. No ei sitten. Niin, tämä oli se reitti tänne. Mutta okei, joo, tänne ollaan vasta hetken päästä, nimittäin tonne pitää saada vietyä yksi tota avainesine. Joo, laitetaan hyppy tohon ja magneetti tohon, niin nyt meillä on kaikki mitä tarvitaan. Zelda-tasoloikka. Nämä on nyt niitä, mitä pystyy bumerangilla muuttaa keijuksi. Kyllä. Easy as pie. Nyt rupesin vaan epäilemään, että onkohan tämä nyt... Tää on bossihuoneen ovi, eli tänne pitää tulla vasta myöhemmin. Rewind! Eli olisikin pitänyt mennä suoraan tänne eteenpäin. Liberaalia bumerangin käyttöä. Joo, hämäännyin tosiaan. Ne olikin erilaisia noi. No niin, tämä ei ole vielä se paikka, mitä tarkoitin, mutta... On tämäkin omalla laillaan haastava paikka. Magneettiviholliset, niin lähtee linkkiä karkuun niin paljon kuin vaan jaloista pääsevät, mutta... Elikkä tossa on niin hirveä tulimyrsky, että siihen tarvitaan tosiaan ton magneetin. Ja kun sen sähkötämme on toiselle puolelle, niin nytten sen pitäisi olla semmosessa paikassa, että me saadaan se käyttöön. Käyttöön sitten... Siinä kohtaa, että se pallo on sitten tavallaan esteenä siinä kohtaa niille tulimyrskyille, niin vähän tämmöstä jälleen kerran edestakaisin juoksentelua. Mutta nyt meillä on sentään helavarannot on turvattu, kun tuossa on noita kipinöitä. Ja nyt se pallo on juuri oikeassa paikassa, siinä missä pitääkin. Se on tässä meidän edessä, niin me päästään tässä tulimyrskystä vaikka bossia. Täällä nyt pitäisi olla sitten se big key jossakin päin. Ja siellä se onkin. Jep. Että ihan mielenkiintoinen tämä Unicorn Cave kyllä kieltämättä juurikin tämän Dungeon Item -kikkailun takia, että tässä niin kuin täytyy sanoa, että tukkun läpimenon järjestys on kieltämättä vähän semmonen, että noi pikkuavaimet on niin kuin toisella puolella tätä tukkua ja sitten
monet muut asiat on sitten tuolla toisella puolella dunkku, että sä voit mennä niinku eteenpäin yksi avainovi kerrallaan ja sitten sua itkettää siinä vaiheessa, kun huomaat, että sulla on taas edessäsi yksi tota ovi, mikä pitää tota avata, niin joudut sitten backtrackkäämään. Mutta tämähän me ollaan nähty jo tämän paikka, niin nyt voidaan pikkusen kelata eteenpäin, koska niin, nyt ollaan taas täällä päkkii. Taas toi ruukku tosta pois tieltä, ja nyt sitten mennään hanskalla loput. Ei! Huomasin siinä kohtaa, kun painoin nappia, että olin tehnyt virheen. Elikkä juurikin näin se piti mennä. Ja nyt sitten. Sydämiä, kiitos. Miksi on ruukkuja, jos ei niissä ole sydämiä? No anyway. Dick Dogger on kohteemme. Ja tää on kyllä mielenkiintoinen. Nimittäin täällä on tämmönen piikkipallo, joka satuttaa sekä sua että sitä Dick Doggeria. Niin oman kokemukseni mukaan tässä kannattaa koko ajan pitää toi pallo liikkeessä. Yritetään saada toi Dick Doggeri sun ja ton kuulan väliin osumaan just tolla lailla. Ja sit se muuttuu pikku Dick Doggereiksi. Ja sun pitää yrittää lintata ne kaikki. Ennen kuin ne muuttuu takaisin tommoseksi isoksi doggeriksi. Ja täytyy sanoa, että aivothan tässä niinku solomuun menee ennen kuin sä saat tämän päihitettyä tän Dick Doggerin. Silloin, jos se on tuolla ulkopuolella tai sua kauempana, niin hyvänä aika. Noniin, osuppa nyt siihen. Vähän tässä on niinku taitoa ja tuuria, sanotaanko näin, että mukana. Linttaannutpa nyt sinne. Linttaantui offscreenissa. Oi hyvänen aika. Joka tapauksessa dunkku päihitetty. Ja nurturing warmth. Elikkä lämpöä pitää saada. Myöskin. Toki sehän on vähän aurinkoliitännäinen, mutta ei anneta se häiritä. Viides dunkku takana. 3 edessä. Oracle of Seasons etenee suunnitelmien mukaan. Oi, Linkkis, lämpö on tuonut minulle voimaa. Näin unta, että sinä olit raunioissa. Ehkäpä sieltä löytyy vielä jokin luonnon olemus. Yes. Ja oikeastaan voidaan jättää tähän. Kiitos kaikille mukanaolosta. Ensi kerralla sitten lisää Oracle of Seasonsia. Ainakin kutostunkku on tiedossa. Se on moi.